No niin, hyvää päivää. Aletaan laittaa vähän ensimmäistä pätkää tulille. Tänään on vähän tämmönen fiilistelypäivä, sunnuntaipäivä ja näin poispäin. Että kyllä tää tästä irtoaa vielä hyväksi saakeli tääkin päivä. Otetaan tosta toi pirssi. Otetaan tosta toi auto alle ja lähdetään Jumboon seikkailulle, että mitä kaikkea sielläkin keksitään sitten, että laitetaan toi urheilumeisseli saatana tulille. Joo. HD saa nukkua vielä kyllä tän päivän. Ehkä ensi viikolla taas ajoo sitäkin, niin pääsee vähän luimuttelemaan. Joho. Laitetaan toi sininen paholainen kuule tulille tosta noin ja aletaan kääntää kahvaa oikein urakalla. Tosi ei oo kyllä urakkanuppia ei oo, mutta se on välillä sellaista, ettei kai niitä urakkanuppuloita tarvii. On niin nopeet kädet. Laitetaan tästä turvavyö kuule kiinni ja viritellään kamerat tänne autoon. Niin kyllä tää tästä. Oho. Sit mulla on täällä Matkaseuraakin on täällä ja näin poispäin. Joo. Pienet matkaseuralaisetkin on. Mutta kun matka jatkuu, lähdetään Jumboon seikkailulle. No mutta kun nokka kohti sinisellä sähköpaholaisella. Täällä on vähän sateinen sää. Ollut viime yönä vähän myrskyn poikasta, mutta ei täällä ollut oikeesti mitään myrskyä. Se myrsky vissi oli ja meni ja tuli, mutta se on sellaista se homma. Hyvähän se on tosta noin kun lähtee tonne. Tosiaan Jumbo on vähän hommeloimaa ja sun muuta, että saa vähän puruakin rinnalle joskus. Sitten kun on tän aloittanut tän fitness-keissin elämän, niin nykyään tää on semmoista, että nykyään vaan salaattia ja lihaa. Melkeinpä. Hyvin niin kuin ankeelliset ruokavaliot, mutta kyllä niillä luulisi jo ihminen pärjää, vaan tähänkin mennessä jo 1,5 vuotta pärjätty. 25 kiloakin hävinnyt tästä painoa nyt, kun vedellyt aina olipää punttia ja kaikkea mahdollista, niin ja liikuntaa erittäin paljon, että 3 kertaa viikossa punttia ja ruokavalion kuntoon, niin sillä lähtee jo hyvin niinku saiset liikkeelle kehosta niin sanotusti. Kyllä tää tästä iloksi vielä muuttuu.